No niin, tervetuloa tähän Produal Live uutuustuotekatsaukseen. Niin kuin kaikki tiedetään, niin FinBuild-messut on nyt siirretty. Ja mietittiin tässä Produalilla, että mitä tehdään, niin päätettiin siirtyä tähän digiaikaan ja lähettää näitä tuoteesityksiä tälleen striimausmuodossa. Ketä meitä on täällä tekemässä tätä lähetystä, niin meillä on täällä paikalla Produalin kotimaan myyntitiimi, eli Matti Kälviäinen, Pohjoiseen kavereita. Morjes. Sitten on Timo Åkerlund, Jyväskylän vahvistuksia. Terve. Ja Vesa-Matti Aurassalo, Eteläisen Suomen kavereita. Terve. Ja sen lisäksi meillä on Langattomin tuotepäällikkö Antti Salli sitten kertomassa omasta osaamisalueesta. Morjes, morjes. Ja minä olen Keskiahon Pekka ja tarkoitus on tosiaan tässä tuoteesityslähetyksessä niin käydä läpi näitä meidän laajoja tuoteratkaisuja tai tuotteita sille rintamalle. Ja itse tuossa aloitan esittelemällä uusinta tulokasta, eli Proxima CU LH-säädintä. Sen jälkeen Matti astuu lavalle ja käy läpi vuoden alussa asti tässä meidän valikoimassa olleita kosketusnäytöllisiä huonetuotteita. Sitten Timo jatkaa noilla meidän tällä perinteisellä HLS44 tuotteilla ja siihen liittyviin tuoteuudistuksiin. Vesa-Matilla on taas aihealueena perinteiset mittaukset, hyvä sisäilma, energiatehokkuus, turvallisuus mittausten kautta. Ja lopuksi Antti esittelee tätä meidän langatonta järjestelmää ja siihen liittyviä tulossa olevia uudistuksia. Siinä olisi niin runkoa tälle lähetykselle. Ja sitten tosiaan tuossa lopussa esitysten jälkeen on semmoinen kysymykset ja vastaukset osio. Teillä on siellä mahdollisuus esittää kysymyksiä. Kannattaa laittaa tässä lähetyksen aikana. Ne sitten käydään keskitetysti läpi sitten tuolla loppupuolella. Ja vastaillaan sitten niihin kysymyksiin. Ja kysymykset on anonyymiä, me sieltä esitetään ne sitten tähän lähetykseen. Eli ihan vapaasti voi ja kannattaa kysyä sitten lisää näistä tuotteista. Ja pieni muistutus tuossa, niin kuin kutsussa oli mainittu, niin kaikkien osallistujien keskiarvotaan semmoinen urheilukello perinteisesti, mitä on messuilla aina tehty. Ja kannattaa siis pysyä linjalla. Mutta pitemmittä puheitta mennään itse näihin tuoteosioihin. Mä itse aloitan tosiaan tällä Proxima CU LH:lla, mikä on meidän uusin tulokas tähän huonesäädinperheeseen. Vastaava kuin CU, niille joille tämä on tuttu. Eli piiloon asennettava huonesäädin. Ja niin kuin kohta kuvasta näkyy, niin sitä on saatavilla myös mustana versiona, jos on sellaisia asennuksia välikatossa, että ei saa liikaa paistaa esimerkiksi valkoinen väri läpi. Pystytään toimittamaan myös sellaisia. Ja mitä ominaisuuksia siinä on? Tosiaan samat ominaisuudet kuin Proxima CU:ssa. Pystytään hoitamaan lämmitykset, jäähytykset moniportaisesti. Sillä pystytään ohjaamaan puhalinkonvektoreita, ilmamääräsäätöjä, kuustieventtiilejä, yleensä kaikkea mitä sitten tuolla huonesäätöpuolella tarvitsee ohjailla. Laitteesta löytyy 2 säätöpiiriä, toisistaan erillisiä säätöpiirejä, sen lisäksi kaskadipiiri, joka pystytään sitten liittämään jompaan kumpaan pääsäätöpiiriin. Ja käyttökohteita esimerkiksi hotellihuonesovellukset hyvinkin monipuolisesti, lämmitystä radiaattorilla, sit jäähytystä puhalinkonvektorilla pystytään erikseen ohjaamaan sitten puhalinnopeudet, jäähytysventtiilit. Sen lisäksi siihen voidaan vielä liittää vaikka kaskadin perään kylpyhuoneen lattialämmitystä tai jos halutaan 2 erillistä huonetta samaan säätimeen, pystytään molempia lämmitykset ja jäähytykset hoitamaan samalla säätimeen. Eli hyvin monipuolinen säädin kyseessä. Ja 3 eri toimintatilaa, mukavuustila, yötila, säästötila, pystytään asettamaan eri asetusarvoja eri toimintatiloille, kuolleita alueita ja tätä kautta sitten saamaan esimerkiksi energiasäästöjä kohteessa. Nyt laite näyttää tältä. Se on 4 lähtöä, pystytään ohjaamaan toimilaitteita, 3 tuloa, mihin voi liittää sitten ulkopuolisia mittauksia, digitaalituloa tai ihan resistiivistä tuloa, vesivuotovahtia tai vastaavaa. Ja tällä pystytään ohjaamaan jännitetoimilaitteita, PWM-toimilaitteita,
on-offia ja jopa 3-pistemoottori. Kotelo itsessään on IP44, ei välttämättä tarvita erillistä asennuskoteloa sinne välikattoon. Liittimet on irrotettavia riviliittimiä, helpottaa asennusta huomattavasti siellä kohteessa sitten. Ja vuodeyksiköt tähän voidaan liittää, ne näkyy tuolta meidän demotaululta, eli tämä perinteinen Proxima-sarjan RU vuodeyksikkö, jossa on säätöpotikka, pystytään poikkeuttamaan lämpötilaa ja tarvittavia painikkeita eri toiminnoille. Lisäksi löytyy kosketusnäytöllinen TRI-huoneyksikkö, josta Matti kertoo tuossa hetken kuluttua vähän enemmän. Ja kosketusnäytöllinen Pro-huoneyksikkö. Ja nämä tosiaan kaikki liittyy sitten väylällä kiinni tähän niiden säädiyksikköön, eli ne ei syö sitä IOta sieltä itse laitteesta. Kaikkiin saa lämpötilamittauksen lisäksi myös hiilidioksidin ja kosteuden. Plus tähän Pro-yksikköön pystytään integroimaan myös läsnäolotieto, eli tuommoinen PIR-sensori. Ja tämä liitin pystyy myös sitten, tähän pystytään yhdistämään ihan perinteisiä antureita, lähettimiä. Jos on esimerkiksi saneerauskoode, että siellä on olemassa olevat huoneyksiköt, niin pystytään hyödyntämään sitten siinä säätöprosessissa. Siinä lyhykäisyydessään tästä CU-LH:sta. Laittakaa tosiaan kysymyksiä sinne kanavaan jo nyt, jos jäi jotakin mainitsematta, että tuli mieleen tästä aiheesta. Niin Matti jatkaa tästä sitten noiden kosketusnäytöllisten tuotteiden parissa. Kiitoksia Pekka. Eli kosketusnäytöllisiä tuotteitahan on TRC-huonesäätimet, TRI-huonepäätteet ja TRT-huonetermostaatit. Kaikki on ulkonäöltään suurin piirtein samannäköisiä. Ja niitähän on saatavilla kokonaan valkoisena, kokonaan mustana tai mustana kromisella kehyksellä. Ja näistä kaikista löytyy 3,5 tuuman resistiivinen kosketusnäyttö. Ja näytölle pystytään asettelemaan tuotteesta riippuen ja sovelluksesta riippuen useita eri toimintoja ja mittauksia. Ja kaikki on saatavilla joko Modbus tai BACnet-väyläliitännällä. Kaikkien tuotteiden parametrointi tapahtuu suoraan näytöltä tai sitten Windows-ohjelmiston avulla. Sillä voidaan myös kopioida valmiita config-faileja eri laitteisiin tai väylän kautta parametroimalla. Mutta myös saadaan tilauksesta niin tehtaalla valmiiksi parametroituna, mikä on varmasti järkevin monessa tapauksessa. Kaikissa on lämpötilan mittaus vakiona, sitten optiona on saatavilla kosteusanturi integroituna tai CO2-anturi integroituna tai molemmat. Kaikista löytyy vähintään yksi DI-tulo ja 1 tai 2 resistiivistä tuloa ulkopuolisille liitännöille. Tai niitä voidaan käyttää niitä tuloja myös siinä säätöprosessissa, mikä on. TRC-huonesäätimessä on lähtökohtana 2-portainen lämmitys ja jäähdys. Puhaltimen säätö ja changeover-toiminto. Tuota changeoveria voidaan ohjata digitaali-inputilla, passiivisella mittauksella tai väylästä rakennusautomaation kautta. Säätimessä on myös 3 eri toimintatilaa eri tilanteisiin. On komfortti ja eco ja off-tila. Ja komfortti ja eco-tilalla on vähän eri asetuksia, voidaan kuolletta aluetta muuttaa säätimelle, jolloin se ei vaikka kun tila ei ole käytössä, niin sitten ei säätykään niin herkällä ole. Ja näitä tiloja voidaan ohjata joko näytöltä tai sitten digitaali-inputilla tai rakennusautomaatiosta väylän kautta, esimerkiksi aikaohjelman perusteella. Ja TRC-säätimeen saadaan liitettyä erilaisia toimintoja, esimerkiksi 7 päivän kalenteritoiminto eri optiolla. Sitten nämä passiiviset RI-tulot saadaan 0-10 voltin tuloiksi. Voidaan lisätä valaistuksen ohjausta, kaidinteohjausta, boost-toimintoa. Ja eri lämmitys- ja jäähdystoimilaitteille löytyy eri versioita, eli jos on lämmitys ja jäähdys 0-10 voltin toimilaitteilla ja puhalin siihen päälle 0-10 voltin, niin silloin on oikea ratkaisu on TRC 3A, missä on 0-10 voltin lähtöä. Ja jos on taas termisiä toimilaitteita on-off tai PWM-lähdöllä olevia, niin sitten olisi esimerkiksi TRC 1A 2T se oikea valinta.
Sitten TRC:stä on myös olemassa huoneistoversio, missä voidaan 0-10 voltin ohjauksella ohjata sekä tulo- että poistoilmamäärää. Ja tämä ilmamäärä voidaan asetella 3 eri tilanteeseen erilaiseksi, eli kotona, poissa ja tehostus. Ja myös 4. siihen voidaan liittää liesikuvun tilatieto, jolla voidaan kompensoida liesikuvun aiheuttama alipaine asunnossa lisäämällä tuloilman tai vähentämällä yleispoistoilman. TRI, mistä Pekka puhui aikaisemmin, eli huonepääte, voidaan liittää CU-LO:hon, tai sitten se voi olla ihan käyttöpäätteenä huoneessa, mistä voidaan asetella vaikka lisäaikaa tai muuta, ja näitä tiloja luetaan sitten väylän kautta rakennusautomaatio ja tehdään sieltä tarvittavia ohjauksia. Sitten TRT-huonetermostaatti, erinomainen esimerkiksi lattialämmitykseen, on saatavilla myös 230 voltin käyttöjännitteillä. Siitä löytyy myös changeover-toiminto, että voidaan hoitaa lattialämmitystä tai lattiaviilennystä, jos on samassa piirissä yhden toimilaitteen takana. Ja kaikkien näiden tuotteiden käyttämättä säätöprosessissa jääneet IO voidaan hyödyntää myös järjestelmässä sitten väylän kautta. Tässä tämmöinen pintaraapasu näihin kosketusnäytöllisiin tuotteisiin, ja Timo jatkaa sitten HLS 44 SE tiimoilta. Kiitos Matti. Joo, mä kerron teille vähän HLS 44 SE:stä, joka on jonkun verran uudistettu versio tutusta ja turvallisesta HLS 44:sta, jota ei missään nimessä olla poistamasta tuotevalikoimasta, vaan sitä on uudistettu nyt tässä vaiheessa. HLS 44:sta on tosiaan tullut tämä SE-versio eli Second Edition. Siihen on lisätty muistia sekä prosessoritehoa, jotta saadaan yhdistettyjä toimintoja muista HLS 44-versioista. Perustoiminnot on edelleen samat kuin HLS 44:ssä, eli samassa laitteessa on jännite- ja PWM-lähdöt lämmitykselle ja jäähdytykselle sekä 2 jännitelähtöä, jolla voidaan ohjata puhallinta ja ilmamääräsääntöä. HLS 44 SE on täysin yhteensopiva vanhojen HLS 44-säännimien kanssa. Siihen on yhdistetty toimintoja HLS 44 EC-mallista, jolla voidaan säätää jännitetasoja ohjattaessa EC-moottoria. HLS 44 6V-mallista, jolla voidaan ohjata 6-tieventtiiliä, sekä HLS 44 CH-mallista, josta voidaan pimentää näyttö- ja indikointiledi esim. Hotellihuonesovelluksissa, jolloin se ei häiritse yöaikana. Lisäksi voidaan valita, näkyykö näytöllä pelkkä asetusarvo vai suhteellinen poikkeutusarvo, jolloin käyttäjä ei näe mitattua lämpötilaa. Uusia ominaisuuksia on muun muassa Boost-toiminto, jolloin puhallinta ajetaan 10 sekuntia korkeammalla jännitteellä, jonka jälkeen se palautuu takaisin alemmalle ohjausarvolle. Tämä auttaa puhaltimen käynnistyksessä. HLS 44 SE:n käyttöönotto tapahtuu itse laitteella, HLS 4 SE SER-työkalulla tai väylän kautta. Halutessa parametroinnit voidaan tehdä myös valmiiksi meidän tehtaalla Kotkassa. Tässä lyhyesti HLS 44 SE:n uudet ominaisuudet. Ja Vesa-Matti jatkaa sitten seuraavasta aiheesta. Kiitos Timo. Joo, seuraavaksi on tarkoitus puhua tarkasta paineerolähettimestä, PEL-N:stä ja uusista lisäaikapainikkeista. Eli PEL-N on Broadwellin tarkin paineerolähetin. Miksi? Koska siinä on tarkka anturi valittuna, eli tarkempi kuin tavallisessa paineerolähettimessä. Lisäksi siinä on automaattinen kalibrointi, eli automaattinen nollaus sisällä olevan magneettiventtiilin avulla. Ja lisäksi siinä on myös mittauksen lämpötilakompensointi. Pienin mittausalue on +/- 50 paskalia
ja yhteensä mittausalueita on 8 kappaletta. Suurin mittausalue on 0–1000 paskalia. Tarkkuus on erittäin hyvä, eli plus-miinus 0,5 paskalia plus mitatusta lukemasta 1%. Ja lisäksi PEL-N:ssä on sininen taustavalo, joka auttaa käyttäjää näkemään hämärässä lukemia myös. Sovelluksista, eli hyvän sisäilman varmistamiseksi vaikeisiin sovelluksiin tämä soveltuu tämä PEL-N vaativiin sovelluksiin, eli laboratoriot, sairaalat, huoneiden välinen paineeromittaus ja rakennuksessa vaipan yli paineeromittaus. Ja silloin käytetään monesti apuna PEL-USK-lisäyksikköä, joka tulee sinne ulos letkun päähän, jolloin se blokkaa hyönteiset, lian ja tuulen ja tuiskun estää myös. Eli PEL-N on Produalin tarkin paineerolähetin. No sitten seuraavaksi puhutaan lisäaikapainikkeista. Eli tässä on Produalin uusi ETT-sarja, jossa on uutta Proximan designia. Ja ETT on saatavana joko valkoisena tai mustana. Ja ETT:ssä on 10 ampeerin relevakiona. Sitten eli vanha lisäaikapainikkehan oli Lappi-sarja, niin sitäkin on uudistettu sillä tavalla, että se käy uppoasennukseen, rasiaan tai pintaan sitten SMB-pintarasialla, kuten vanha Lappi. Tärkeimmät sovellukset ovat ilmanvaihdon tehostus, pistorasioiden ohjaukset onnistuu myös ja valaistuksen ohjaus. Kiitos. Ja seuraavana vuorossa Antti Salli, joka kertoo uusista langattomista tuulista. Kiitos Vesku. Jees. Eli jutellaan vähän näistä uusista meidän langattomista järjestelmistä. Eli tämä Produal Proxima Mesh, mikä me tuossa viime vuoden puolella jo on julkaistu. Ja siinä on paljon mielenkiintoisia juttuja, niin mä vähän sitä nyt aluksi tässä esittelen sitä järjestelmää ja sitten voidaan vähän vilkaista tarkemmin pari tuotetta ja sitten katsotaan noita, mitä uutta sinne on tulossa. Mutta ehkä tämmöisen niin kuin, lähtöhommana nyt vähän tämmöinen yleiskäyttö tähän systeemiin. Eli tosiaan puhutaan tällaista mesh-tyyppisestä verkosta ja tämä on mahdollista operoida täysin puhtaasti paristolla. Eli mitä mesh tarkoittaa, niin sehän tarkoittaa sitä, että jokainen lähetin siinä verkossa toimii toistimena. Ja nyt meillä on tässä mun käden oikealla puolella näkyy tätä systeemiä vähän, eli tässä on näitä lähettimiä ja sitten tukiasema. Eli tämä meidän systeemi koostuu yhdessä tukiasemasta, eli tämä VBU Wireless Base Unit, ja sitten on näitä lähettimiä. Ja tosiaan lämpötila, kosteus ja näyttömallit saadaan paristokäyttöisenä, ja sitten hiilidioksidi CO2 on tällä hetkellä ulkoisella jännitteellä. Totta kai tuotteita voidaan myös sitten tilata ihan niin kuin ulkoisella sähköllä kaikkia malleja, jos halutaan. Yhden tukiaseman alle saadaan 100 kappaletta lähettimiä liitettyä, ja tosiaan tämä sitten integroidaan rakennusautomaatioon niin, että käytetään Modbus RTU, Modbus TCP/IP-protokollia. Ja sen lisäksi tuosta systeemistä löytyy muutamia tuommoisia analogisia lähtöjä, eli voidaan muuntaa sitten näitä langattomia mittauksia, eli 0–10 volttia lähdöiksi. Systeemi otetaan käyttöön tällaisella Produalin MyTool-applikaatiolla, eli tämä on tällainen Bluetoothin yli toimiva applikaatio, millä sitten tämä verkko otetaan käyttöön, asennetaan. Sen kautta voidaan tukiasemaan lähettiminä ja asetukset, kaikki tämän tyyppiset, tallentaa pilveen juttuja. Tosi monipuolinen systeemi.
Oikeastaan kaikki meidän uudet tuotteet varmasti tavalla tai toisella tulee tämän MyToolin alle. Mitä muuta tuo MyTool mahdollistaa, niin on se, että sillä voidaan esimerkiksi ajaa tulevaisuudessa tai tänäkin päivänä päivityksiä tuonne verkkoon. Eli kaikki laitteet on softapäivitettävissä, eli kaikki meidän lähettimet, tukiasemat, tämän tyyppiset tässä niin voidaan päivittää sitten sillä MyToolilla, eli se hakee pilvestä aina viimeisimmän päivityksen ja se voidaan laittaa. Se järjestelmä ei päivitä itse itseään, vaan se pitää aina käyttää sitä tosiaan tehdä, eli ei pakoteta mitään päivityksiä sinne. No, tämä systeemihän tosiaan on ollut myynnissä meidän, niin kuin mä sanoin, niin viime kesästä asti ja ollaan jo semmoista yli 300 projektia tällä toteutettu aina semmoista muutaman lähettimen systeemistä aina semmoiseen niin kuin 400 lähettimen isoihin projekteihin. Ja tosiaan nuo lämpötila, kosteus, nämä mittaukset on varmasti monelle niin kuin hyvin tuttuja. Mä ajattelin vähän tässä korostaa tai näyttää tällaista tuotetta kuin VTR-IM. Eli tämä VTR-IM, tämä on meidän tähän langattomaan meshiin lanseeraamaan tämmöinen input-moduuli, millä voidaan sitten lukea ja liittää ulkopuolisia mittauksia kätevästi sitä tähän langattomaan verkkoon. Eli se tulee tämmöisessä ihan samanlaisessa Proxima-kotelossa kuin nämä tavallisetkin lähettimet, mutta mikä tässä nyt on sitten erilaista on se, että tässä on lämpötila-kosteussensori vakiona ja sen lisäksi 3 ulkopuolista mittausta saadaan kytkettyä tähän samanaikaisesti. Saadaan NTC10 eli lämpötila, 0–10 volttia jännitetulo, digitaalisisääntulo tai raaka resistanssi. Ja tässä nyt mulla on laitettu esimerkinomaisesti tähän yksi tämmöinen NTC-mittaus. Ja tosiaan 0–10 volttia mittauksissa hyvin mielenkiintoinen applikaatio esimerkiksi on hyödyntää tämmöistä paineeron mittausta vaipan yli. Eli tuossa kun Vesku aikaisemmin jo mainitsikin, niin meillä on tämä PEL-paineerolähetin, mikä on täällä laitettukin tämmöisen VTR-IM perään. Eli saadaan toteutettua tällainen lähes langaton, eli pelli tarvii vielä se valitettavasti sähkön, mutta VTR-IM kytkettynä, niin saadaan se sitten siirrettyä langattomasti se tieto sitten sinne rakennusautomaatioon. No, mitä muuta niin kuin mielenkiintoista tässä sitten on se, että tässä VTR-IM:ssä niin digitaalisisäantulot on toteutettu niin, että ne lähtee ilman mitään viiveitä tuonne automaation päähän. Eli kaikissa näissä kriittisissä toiminnoissa, kuten vaikka ovikytkimissä, avainkytkimissä tai tällaisissa ovikorttilukioissa, missä halutaan, että se tieto lähtee välittömästi sinne automaation suuntaan, niin me ollaan rakennettu niin, että tämä järjestelmä reagoi tilamuutoksiin. Ja mulla on tässä itse asiassa tämmöinen vähän esimerkki, eli näette, että tämä purkki on täysin langaton. Ja nyt kun mä tästä kytkimestä avaan, niin tuossa oleva punainen valo syttyy. Mä en sano, että pitäisi syttyä, vaan sanon, että se syttyy. Eli kun mä vedän tästä, niin tuo punainen valo syttyy tuolla, ja se on kytketty tähän VBU:n lähtöihin niin, että se lukee tätä digitaalitulon tilaa. Eli tässä voidaan niin kuin käytännössä nähdä, että se on lähes viiveetön tämä tila, mikä me lähetetään tuonne. Eli mahdollistaa tosiaan sellaisen niin kuin todella nopean tiedonsiirron. Ja silläkään ei ole merkitystä, että vaikka tämä viesti tulisi useamman lähettimen läpi, niin se tulee edelleen yhtä nopeasti sieltä, hyppii sitten niiden lähettimien läpi sinne tukiasemaan. Tämä IM-moduuli, niin tätä voidaan hyödyntää joko täysin paristokäyttöisenä tai sen lisäksi sitten voidaan kytkeä ulkoinen 10–30 volttia sillä välillä jännite tähän DC-AC. Eli voidaan valita, että halutaanko käyttää täysin paristokäyttöisenä vai sitten ulkoisen sähkön kanssa. Ja tosiaan tässä on enää muutama esimerkki. Tähän IM:ään saadaan tosi laajasti erilaisia eri mittauksia kiinni. Eli voidaan ajatella, että esimerkiksi kanavalämpötiloja, vesivuotovahteja, meidän harmaita IP54-tuotteita, ulkoinen potentiometri, kanavan kosteusmittauksia, paineerokytkimiä tai esimerkiksi palopeltejä. Eli se on aika sellainen niin kuin tuote, millä pystytään todella laajasti sitten liittämään erilaisia mittauksia siihen perään. Mutta tässä oikeastaan niin kuin tämä VTR-IM:n ominaisuudet.
että niin kun, jos mun vielä muutaman sanan sanon tästä verkosta niin kun ylipäätään, että tosiaan niin kun me ollaan hyvin paljon panostettu tämän verkon erilaisiin ominaisuuksiin ja täällä on otettu mukaan keskiarvolaskentoja, on erilaisia hälytyspisteitä, ollaan rakennettu esimerkiksi tähän VTR-IM:n ympärille tämmöinen kondenssivahti. Eli tuossa äsken kun mä tuota VTR-IM:ää esittelin, niin me esimerkiksi voidaan rakentaa tällainen kondenssivahti niin, että se VTR-IM mittaa ympäröivää ilmaa ja se laskee kastepistettä ja kun me kytketään ulkoinen NTC-10 siihen IM:n sisääntuloon ja kytketään esimerkiksi johonkin jäähdytyspalkkiin, niin me pystytään ennakoimaan jo se kondenssipiste ennen kuin se putki ehtii kondensoitumaan. Eli pystytään rakentamaan todella monipuolisia juttuja. Sen lisäksi vielä ehkä yksi, mitä mä haluaisin korostaa, on tässä meidän näyttömallissa, on tämä kaksisuuntainen kommunikaatio. Eli me voidaan lähettää tuohon näyttömalliin ulkopuolista dataa, eli niin sanottu BOBI, eli sinne voidaan lähettää ulkoisia veden kulutuksia, energiakulutuksia, tämän tyyppisiä, ja esittää niitä sitten loppukäyttäjälle. Ja kaikki täysin langattomasti, eli luetaan sieltä vaikka paikallisesta vedenmittausjärjestelmästä se tieto tänne VBUlle, ja lähetetään langattomasti noihin näyttömalleihin, ja se voidaan sitten esittää. Eli todella monipuolinen järjestelmä kaikin puolin. Ja sen lisäksi järjestelmä on nyt monipuolinen, mutta mitä me tullaan sitten tässä ensi vuonna esittelemään. Eli vähän sellainen pieni vilkaisu, että mitä toi niin kuin ensi vuosi tuo tullessaan nyt sitten tähän meidän langattomaan systeemiin. Eli tuossa aikaisemmin mainitsin, että meillä on tämä hiilidioksidimittaus 24 voltin jännitteellä, mutta nyt me ensi vuoden alkupuolella tullaan lanseeraamaan täysin langaton CO2-mittaus. Eli samanlaisen Proxima-koteloon, eli tässä, miksi nämä muutkin tuotteet jo tulee, niin tähän me tullaan tuomaan nyt tämmöinen paristokäyttöinen viimeisintä huutoa oleva CO2-mittaus, ja tämä mahdollistaa pitkän paristoiän. Eli tämä on tosi moderni CO2-mittausteknologiaa, mikä toimii todella energiatehokkaasti ja mahdollistaa sen, että pystytään toteuttamaan todella tämmöisiä niin kuin joustavia ja helposti toteutettavia energiamittaus- tai tämmöisiä hiilidioksidimittausjärjestelmiä ympäri kiinteistöä. Eli koulut, julkiset tilat, tämän tyyppiset jutut, niin käytännössä niihin pystytään sitten niin kuin helposti saneeraamaan tämmöinen CO2-mittaus tämän avulla. Eli ei tarvitse miettiä sitä kaapeleiden vetoa enää sinne. No, totta kai ei siinä vielä kaikki. Eli tämä tulee olemaan todella mielenkiintoinen uutuus, mutta sen lisäksi me tuodaan vähän tällaista niin kuin käyttöliittymää tähän meidän langattomaan. Eli me tuodaan tämmöiset nuppimallit tai potikkamallit tai huoneyksikkömallit, mitä se nyt halutaan sanoa. Eli meillä tulee tämmöinen näytötön niin sanottu huoneyksikkömalli, millä voidaan sitten käyttäjien asetuspisteitä siirtää sinne automaation suuntaan täysin langattomasti. Eli voidaan lähettää esimerkiksi joku asetuspiste, haluttu lämpötila-asetuspiste tai poikkeutus. Eli tämmöinen yksinkertainen sovellutus. Ja sen lisäksi tämmöinen niin sanottu lippulaivamalli, eli täysin langaton huoneyksikkö, mistä löytyy painonappi, nupikka ja näyttö. Ja tämä tarjoaa sitten todella laajat mahdollisuudet toteuttaa erilaisia huonesäätöjä täysin langattomasti. Eli tällä voidaan asettaa tämän näytön ja nupin avulla lämpötiloja, poikkeuttaa lämpötiloja, asettaa erilaisia puhaltimen nopeuksia, voidaan säätää jopa valoja. Täältä löytyy todella laaja valikoima erilaisia valmiita asetuksia. Voidaan varustaa monilla muilla optioilla, lämpötilat, kosteudet, hiilidioksidit saadaan tähän samaan tuotteeseen. Eli tosi mielenkiintoinen tällainen niin kuin säätöratkaisutuote. Ja tämä tosiaan on samalla lailla kuin nuo hiilidioksidit, niin kuin tuossa mainitsin, että ensi vuoden alkupuolella tulossa. Ja kaikki nämä tuotteet on sellaisia, että nämä voidaan asentaa jo olemassa olevaan verkkoon. Eli tarkoittaa siis sitä, että on taaksepäin yhteensopiva tuote. Yes, mutta ehkä tämä oli nyt näistä langattomista tuotteista. No niin, kiitoksia. Siinä tulikin iso katsaus
erilaisia tuotteita ja käytiin läpi. Miten tuossa langattomista tuli mieleen, sanoit, että 300 projektia noin asennettu, niin minkälaisia kiinteistöjä siellä on ollut? Onko ollut monipuolista vai tietyn tyyppistä? Joo, tosi monipuolista on ollut, että oikeastaan niin kuin ei pysty sanoa semmoista, että yhtä tiettyä käyttösovellutusta näille, että on ollut hyvin pienistä projekteista muutaman lähettimen, sanotaan vaikka tämmöistä vesivuotovahtijärjestelmistä aina sellaisiin isoihin 400 lähettimen tornitaloprojekteihin. Eli näitä on asennettu nyt voi sanoa ympäri maailmaa. Ja Euroopasta löytyy museoista, kouluista, Suomesta samoin museoita, kouluja, löytyy kerrostalokiinteistöjä, on niin kuin paperitehtaita, että oikeastaan niin kuin huomannutkin, että mielikuvitus on vaan ehkä rajana tässä hommassa, että löytyy aina semmoisia että mahdollisuudet on laajat tässä systeemissä ja meidän asiakkaatkin on löytänyt paljon kyllä hyviä niin kuin käyttöpaikkoja ja kohteita näille. Kyllä. No niin. Ja ehdottomasti kannattaa kysellä meiltä sitten lisää, jos on tietyn tyyppisiä kiinteistöjä ja rakennuksia, niin onko meillä kokemusta jo sellaisesta? Kyllä, varmasti väitän, että löytyy kokemusta ja aika monenlaisesta kohteesta. Kyllä vaan. Jes, mutta nyt niin kuin tuossa alussa lupailtiinkin, niin mennään siihen kysymykset-osioon. Eli nyt olette tosiaan pystynyt siinä lähetyksen aikana laittamaan mahdollisia kysymyksiä ja edelleen niitä pystyy laittamaan, eli ne tulee lähes reaaliajassa tänne meidän näkyville ja käydään sitten läpi tässä lähetyksessä. Mutta onko siellä jotakin, Matti, valmiina? Joo, kyllä tänne kysymyksiä on tipahellut ja aloitetaanpa tämmöisellä. Langattomien antureiden laiteesitteissä ei ole suoraa mainintaa kantavuudesta, ainoastaan rakenteiden vaikutuksesta. Mikä on kantama? Yes. Hyvä kysymys ja tähän tällainen niin kuin poliittinen vastaus, ei vaan ihan kun puhutaan radiotekniikasta. Eli silloin kun lähdetään esimerkkien kautta. Eli tosiaan niin kun meillä on asennettu näitä järjestelmiä esimerkiksi tämmöisiin kauppakeskuksiin, missä lähettimet on siellä käytävällä ja näkee toisensa. Silloin päästään se 100 metrin niin kantamaan per lähettimien välillä. Ja sitten kun lähdetään siitä tulemaan sitten niin kuin sisälle tämmöisiin kiinteistöihin, missä on väliseiniä esimerkiksi, niin käytän vaikka esimerkkinä tämmöisiä Suomessa hyvin yleisiä 60-70-luvun kiinteistöjä, niin siellä kantamat on noin 2-3 kerrosta läpi, eli seinät antaa jonkun verran radiosignaalille tämmöistä läpäisyä. Sitten tullaan tämmöisiin 2000-luvun kiinteistöihin, eli missä alkaa löytyä paljon rautaa, löytyy betonia, pillaa, lasia, paljon, eli se alkaa tiivistymään se kiinteistö ja seinät alkaa paksunemaan. Ja tämä on aina kaikille radiosignaaleille vähän haastavaa, joten tästä sitten tullaan siihen, että silloin puhutaan ehkä noin kymmenien metrien kantamasta, mutta tähän me ollaan koitettu semmoinen ratkaisu tuoda, koska me ei voida aina sanoa suoraan, että kyllä se kantaa tästä tänne tai tuosta tuonne, koska me ei aina tiedetä, että mitä materiaaleja siellä välissä on. Niin tähän me ollaan tuotu sellainen ratkaisu, että meillä on tämä MyTool-applikaatio. Eli tässä MyToolissa löytyy valmis signaaliskanneri, millä voidaan sitten mitata ennen projektia tai jo asennusvaiheessa sitten sitä signaalin kantamaan siellä kiinteistön sisällä. Eli saadaan vähän kuvaa, että mistä se signaali kantaa ja kuinka hyvin sitten niin kuin lähettimeltä lähettimelle. Ja ehkä tässä just se, että kun puhutaan meshistä, niin siinä aina pyritään ottaa se hyöty siitä irti, että kun me laitetaan niitä lähettimiä, niin nehän rakentaa sitten semmoisen ison kantoalueen sinne, että niitä voi ketjuttaa todella monia sitten putkeen. Ja mitä tähän skanneriin tulee, niin tämähän on nyt kaikkien saatavilla, eli se on tämmöinen vapaasti tuolta Google Play-kaupasta ladattava Produal MyTool-sovellus, eli silloin kun Android-laite, niin sitä pystyy hyödyntämään siihen. Kyllä. Ei tarvita erillisiä laitteita. Hyvä, kattava vastaus. Onko tullut lisää kysymyksiä? Joo, samaan kysymykseen liittyy myös toinen eli onko tulossa langattoman järjestelmän ohjausyksikköä? Toki vaatii erillisen syöttöjännitteen, mutta syöttöjännitteen saaminen on helpompaa kuin väylien kaapelointi. Haetaanko tässä tämmöistä lähtöyksikköä ilmeisesti, että millä voidaan ohjata sit jotain? No, tällä hetkellä, jos me tällä lailla vastaan, on se, että nythän me julkaistaan ensi vuoden puolella tosiaan näitä huoneyksiköitä ja tämän tyyppisiä, ja näähän on semmoinen, pikkuhiljaa täytetään tätä järjestelmää sellaisilla tuotteilla, millä pystytään sitten tämän tyyppistä toteuttamaan.
Tällä hetkellä en voi sanoa, että sellaista olisi nyt heti tulossa, mutta sanotaan, että on tuolla niin sanotusti korvan takana, että toivottavasti voidaan tuohon jotain tuoda jollakin aikajänteellä tämän tyyppistä relelähtöä tai 0-10 volttia lähtömoduulia tai PWM-ohjaus. Silloinhan se ei täysin langaton ole, mutta lähes langaton. Niin vastaavan tyyppistä, mitä on ollut tässä Produalin aikaisemmassakin langattomassa perheessä. Eli vieläkö jos jatketaan kysymyksiä? Joo, seuraava kysymys täällä on. Proxima CU taitaa olla ainoa esitellyistä tuotteista, joilla on PTL-sertifikaatti. Onko tarkoitus hakea myös sertifikaatti muille BACnet-tuotteille? No tästä on käyty paljon tietysti keskustelua ja valmiushan siihen on olemassa, että jos niin kuin, tarve vaatii muillekin tuotteille, niin se pystytään sinne sitten. Tietysti siinä on omat prosessinsa, mitä pitää käydä läpi, mutta niistä kannattaa ehdottomasti olla yhteyksissä meidän suuntaan ja tiedustella sitä asiaa, missä sen suhteen mennään. Mutta näissä Proxima CU ja Proxima CU LH-tuotteissa on tämä leima jo vakiona, eli sieltä meillä löytyy jo tällä hetkellä tuote sellaisiin kohteisiin, missä se vaaditaan. Ja langattomiin taas kysymystä, eli onko ollut ongelmia muiden tilassa olevien taajuuksien kanssa? Aiheuttaako häiriöitä? Hyvä kysymys. Ei aiheuta, eli tosiaan tuossa en ehkä maininnutkaan, mutta tässä meidän langattomassa järjestelmässä me käytetään sitä 2,4 GHz taajuutta. Ja tämähän on hyvin täystaajuus monessa suhteessa, mutta meillä on tässä semmoista patentoitua teknologiaa mukana, eli niin sanottu FPCC, mikä huomioi sitten ympäröiviä muita laitteita. Eli tässä on sellaista pientä ehkä niin kuin tekoälyä mukana, eli tämä meidän järjestelmä tunnistaa niitä muita laitteita sieltä ympäriltä ja oppii niiden lähetyskaavat ja lähetyssyklit, jolloin se adaptoi myös sitä omaa liikennettään sitten sinne sekaan. Ja tässä meidän järjestelmässä niin nämä radiolähetykset on hyvin lyhyitä purskeita, joten laite ei lähetä mitään häiriöitä ympärille. Radiopiirimoduulillahan on myös on niin kuin hyväksynnät, eli näillä on haettu FCC-hyväksynnät näille moduuleille ja tämän tyyppisille, ja voidaan käyttää jopa niin kuin sairaalaympäristössä, eli näillä on niin kuin medikaalipuolen hyväksyntä sillä radiopiirillä, eli ei tuota sellaista niin kuin häiriötä muihin laitteisiin. Hyvä. Vielä yksi kysymys on täällä tällä hetkellä uunissa. Eli mikä on langattoman järjestelmän lähetysväli? Joo. Lähetysvälihän on käytännössä semmoinen niin kuin adaptiivinen, eli kun meillä on tämmöinen älykäs langaton, eli se toimii käytännössä niin, että me voidaan määrittää sinne peruskyselyväli sinne, joka voi olla sitten kaikkea muutamasta minuutista päiviin, ja tehdasasetteessa se on 15 minuuttia. Mutta missä se hieno osa tulee on se, että tänne voidaan aktivoida sellainen COV, eli Change of Value, mikä tarkoittaa sitä, että mä otan esimerkkinä vaikka lämpötilan, eli lämpötilalle voidaan määrittää 0,2 asteen Change of Value, ja silloin kun se lähettimen lämpötilamittaus muuttuu se 0,2, se lähettää sen mittauksen, mutta jos se ei muutu, niin se ei sitä mittausta lähetäkään. Eli silloin me saadaan tällainen adaptiivinen lähetysväli tähän järjestelmään, ja nämä COV-arvot on täysin käyttäjän itse määrittelettävissä tuolla MyToolilla, että kuinka se sitten toimii. Eli se pyrkii energiatehokkaasti lähettämään tietoa silloin, kun sitä on tarve lähettää. Ja eikö se ollut vielä niin, että jokaiseen lähettimeen pystyy määrittelemään lähettinkohtaisen COV-arvon? Kyllä, pystytään eri tilojen mukaan sitten niitäkin arvoja määrittämään. Kyllä. Ja vielä tuli yksi kysymys, eli tämä klassinen, että no mikä on pariston kestoikä näissä langattomissa lähetyksissä? Joo, tämä on hyvä kysymys myös. Eli kun puhutaan tästä monipuolisesta langattomasta järjestelmästä, niin tässä käytännössä se pariston ikähän riippuu aina kuinka sitä verkkoa käytetään. Eli pariston ikä saadaan sinne 8 vuoteen. Me normaalisti tuotteet kun tulee tehtaalta, niin se on tämä 15 minuutin kyselyväli. Ja käytetään lämpötilakosteutta esimerkkinä, niin silloin ollaan sen 8 vuodessa. Sitten kun lähdetään lisäämään ominaisuuksia, esimerkiksi näyttöä, tihentämään kyselyväliä, niin silloin se sitten lähtee putoamaan. Esimerkiksi tuossa näyttömallissa, niin mä oon käyttänyt semmoista 5 vuotta semmoisella esimerkillä, että käydään kyselemään vartin välein lämpötilakosteus ja pidetään joka päivä noin puoli minuuttia näyttöä päällä, niin päästään siihen 5 vuoteen.
Tämä on sellainen, mikä kannattaa aina kysyä sit tosiaan, niin kun, jos on vähän askarruttaa, niin myynnin puolelta tuolla tarjousvaiheessa, että vähän ymmärtää, että mihinkä tyyppisesti haluaa sitä verkkoa käyttää. Että jos siitä verkosta haluaa joka toinen sekunti sen lämpötilamittauksen, niin sen voi arvata, että ei sitä 8 vuotta kestä. Kyllä, mutta sehän täällä on järjestelmässä, siellä pystyy erikseen katsomaan lähetinkohtaisesti, Kyllä. että mikä on paristotaso, eli saadaan sitten tarvittaessa hälytyksiä sieltä järjestelmään päin. Vieläkös vielä jatkuu kysymykset vai onko? Kysymyslaari on nyt tyhjä. Kiitoksia herroille vastauksesta. No niin, kiitoksia kaikille osallistujille siellä kameran toisella puolella. Ja tosissaan tässä kohta tulee sitten myynnin yhteystiedot ruudulle ja sieltähän voi kysellä sitten lisää tietoa joko näistä aiheista tai muista Produaliin liittyvistä aiheista. Niihin vastaillaan sitten mielellään. Mutta toivottavasti nähdään huhtikuussa FinBit-messuilla livenä ja ellei, niin mehän jatketaan näitä Produal live-lähetyksiä sitten. Hyvä, kiitoksia kaikille ja näkemiin.